Tervetuloa Timpurilta Talo YouTube-kanavalle. Tänään me ollaan Biisumafian saaressa tekemässä aurinkopaneeleiden perustuksia. No näitä tulisi niinku 5 kappaletta tämmösiä 120-160 pitkiä, 40x40, mutta toisaalta kun meillä ei ole niin paljon massaa, niin pitää tehdä vähän kitsaampia. Mulla on riittänyt selässä jerkkukanta enemmän kuin 60 säkkiä tuohon kyytiin. Oli silleen, että nää saa riittää. Me voidaan käyttää perustemppua kuitenkin, mitä mökeillä paljon tehdään, niin injektoidaan noita isoja kiviä niihin kiinni, joo, niin saadaan sitä kautta vähän massaa. Niitä löytyy lisääkin tuohon kanteliin valmiiksi, että kiviä kyllä täältä löytyy. Niin, että saadaan, jos ei muuta, niin selät ainakin rikki. Totta. Sitten mulla on se ruuvipaalukone kanssa, että en tiedä kuinka paljon tässä on sitten tässä kohtaa on morkulaa, mutta... No sitä mä ajattelin, että just jos niinku sinne laitaan yrittäisi niitä ruuvipaaluja sitten iskee, niin tänne laitaan nyt niitä ei varmaan saa, mutta jos edes muutama saisi, niin sehän olisi jo plussa. Jep, jos ei muuta, niin näkee kun miehet tanssii se tango ympäri. Niin kyllä. No miten tää sitten tää lähtöhomma, että mä tässä nyt vähän hahmottelin, että kaivataanko tää niinku tolleen vähän syvemmäksi ja sitten isketään niitä kiviä, asetellaan ja injektoidaan ja sitten rölliä päälle. Ja... No hyvä kuitenkin olisi, että jätetään sitä betonia hirveästi näkyviin, niin vähän jos saadaan kuopan reunaa ja sitten reunoilla just se kiviä muotiksi ja joo, injektoidaan vähän teräksiä, sä otet vissiin sitä injektointimassaa. Joo. Niin saadaan muutama tommonen kivi myöskin siihen sitten valuun mukaan, niin äkkiä me tommosestakin kivestä saadaan niin paljon painoa sitten siihen enemmän, että niinpä rupeaa pysymään paikallaan. Että ainakin äkkiseltä tämä ei vaikuta hirveän semmoiselta maalta, joka routis, että enemmän semmoista moreenipohjasta kuitenkin. Että. Sitten täältä löytyy aika tämmöisiä vähän laattakiviäkin. Halutaanko näitä iskeä siihen niinku alle, että injektoitaisiin siitä vaan ylöspäin systeemejä ja rölliä siihen päälle vai? Enemmän saadaan siihen massaa, että mitä enemmän se on massaa ja mitä laajemmalla alueella, niin paremmin se pysyy paikallaan sitten siinä tuulessa. Ei me jos me 60 säkkiä pelkästään tuohon laitetaan, niin äkkiä sitten kaatuu ne aurinkopaneelit. Niin kyllä. Se olisi vähän ikää. Sitä yritetään välttää. Okei, eli homma lähtee ilmeisesti liikkeelle, eli kaivetaan eka, sitten nostellaan kiviä kohilleen ja sitten ruvetaan injektoimaan ja katsellaan pikkuhiljaa eteenpäin. Ja myllykin on matkassa, niin ei tarvitse sitä käsi vispata. Totta. Sen verran on kiviä, että mä odotan innolla sitä ruuvipaaluja pyöritystä. Isot miehet lähtee tanssimaan. Sokka kiinni. Sitten molemmilla on tämmönen punainen, vihreä nappi. Niin se on aika herkkä, se pitää pohjassa koko ajan. Mutta heti jos sulla yrität vaihtaa vaikka sormeen, niin se kyllä sammuu. Joo. Et sitten kun nyt se on pakilla, tuossa on vapaa ja sit siinä on kyllä me jotain kiviä löydettiin. Sitten pystyy vähän avittaa sitä, että jos vähän painaa niin kuin itse alaspäin, niin se saa enemmän siihen voimaa. Et siinä on just jotain kiveä nyt, mitä se kiertää. Kokeillaan sitten taivuttaa vähän tuossa sivummalle, jos päästään siitä ohi. Tätä mä sanoin siitä, että kyllä miehet tanssii, kun tää niin, rupeaa. Kyllä. Ai että tätä niinku oikein kuvittelee, miten mukava se olisi semmoiseen maahan, mikä niinku, se ei ole isoja kiviä ei. Ennätys meillä on 25 ruuvipaalua laittaa alle 2 tuntia. Mentiin tontille ja alle 2 tuntia, niin 25 ruuvipaalua paikalle. Aha. Mitoitus ja korko olisi.
Mut se oli ihan semmoista savimaata. Joo. 1,5 metrin ruvipaalla. No, mitä sanoit lopputuloksiksi? Ei ole kyllä hirveän hyvä. Olisi vähän paremmin voinut mennä. Mutta eipä tällä maaperällä oikein mitään maa. Ja on se nyt tyhjää paremmin. Saadaan vedettyä noin putket poikki ja sitten yläpuoletkin parit rautaa, vaikka tungettuu putkikin täyteen Niin, betonia. Se kuitenkin jokainen sentti, mitä se on alaspäin siellä, niin se on enemmän sitten estää sitä kaatumista. Näin se on. Mikäs tässä on seuraava työvaihe? Otetaanko vähän kaivetaan tuosta ja kannetaanko sitten kiviä tänne? Vähän kaivetaan ja heitetään kiviä ja sitten injektoidaan niitä. Eli nyt jotta me säästetään vähän tuota betonia, kun ei Janne jaksanut enempää sitä kantaa tänne eikä kuulemma enempää halua raahata, niin ihan hyvä myöskin käyttää tätä luonnon sitten kiviä täällä hyväkseen. Että me porataan nyt, meillä on 12 mm poranterä ja injektoidaan sitten 10 mm terä. Se ei ole ihan oikeaoppinen, kun normaalisti olisi tarkoitus, että 4 mm isompi sitten se reikä, kun se rauta, jota sinne injektoidaan. Eli porataan reikä, vähän putsataan se terällä, meillä ei tässä ole kompuraa, että päästäisiin kokonaan putsaamaan. Sen jälkeen sinne laitetaan sitten sitä injektointimassaa ja sitten heti rauta perään. Ja ne injektointimassat, ne on 2-komponenttimassoja, että saman tien kun sä avaat se purki ja rupeat painelemaan siitä, niin se rupeaa kovettumaan. Et sulla on käyttöaikaa semmonen joku 15 minuuttia käytännössä sillä purkilla. Eli reijät aluksi putkee tänne ja sen jälkeen raudat valmiiksi siihen vierelle ja sen jälkeen injektointimassat sinne ja sitten tangot perään. Ehkä isoin on siinä se, että laittaa ne tangot rauhassa, koska jos se survaisee kerralla sinne pohjaan asti, niin ne injektointimassat lentää sieltä. Niin kevyesti pyöritellään ja painellaan sinne pohjaan asti. Ja sen jälkeen, kun se on kovettunut semmonen 20-30 minuuttia, niin sen jälkeen voidaan vielä lisätä sitä tartuntalujuutta painamalla se rauta sit vähän sivuttaa, että saadaan siihen vähän kitkapintaa eikä suoraan ole kohti suoraa vetoa. Ja vanha ja tapa, kun ei ollut tämmöisiä injektointimassoja, oli sitten, että porattiin suoraan betoniin, esimerkiksi se 10 mm teräkselle 10 mm reikä, vähän pyöriteltiin reikää siinä isommaksi ja sen jälkeen iskettiin vaan sitten vasaralla perää, sitten 10 mm harjateräs sinne ja lopussa sitten taivutettiin sivuttain. Koska isoin on siinä se, että jos se tulee kohti rasitus näin, sama miten se reikä on porattu, niin se lähtee tietenkin helpommin irti, mutta heti kun siinä on vähän vinottaisvoimaa, niin se kohdistuu eri tavalla sinne nurkkaan, niin se ei niin herkästi lähde. Tässä jännittää se, että miten helposti noita reikiä on porata, koska niitä pitäisi aika monta tähän tehdä. Luonnonkivi on kyllä siitä kiva kaveri, että mäkin kun olen Matekylän metroasemaa tekemässä 1,5 vuotta siellä maan alla, niin siitä kun kallio porattiin, niin parhaimmillaan sai niinku sille 1,5 reikää per poranterä. Sitten oli taas joitain kalliokohtia, että pystyi porata 20 reikää sillä samalla. Että luonnonkivi on siitä kiva kaveri, että se on kovuusaste vaihtelee paljonkin. Joo, meillä ei ole tällä hetkellä kuin 5 terää, joten niillä on pärjättyä. Tämä on samanlaista tämä saarin rakentaminen, että ei ole kuivabetonia kuin 60 säkkiä, teriä on 5 kappaletta, niin näillä mennään. Ja jos terä jää jumiin, niin sehän on injektoituna sinne. Niin, se on manuaalinen tartunta. Totta. Sitten ruvetaan laittaa tätä ankkurointimassaa. Tää on 2-komponenttinen ankkurointimassa. Siinä on toi pussukka. Siitä tulee vähän niinku molemmista tuubeista samanaikaisesti. Eli se aluksi avataan noin ikään.
Sitten laitetaan toi. Nyt kun tää lähdetään pursuttaa, niin se sekoittuu sitten tuubin avulla. Täällä on tämmönen niinku vispilä sisässä, jotta se menee sekaisin sitten siellä, niin se lähtee saman tien kovettumaan. Niin koko purkki kannattaa käyttää kerralla, koska sit se on niinku entinen. Aloitetaan nyt täältä reunasta, niin yritetään tehdä jollain tavalla järjestyksessä. Niin nyt vedetään sinne. Näähän siis ideaalitilanteessa putsattaisiin jollain paineilmalla, mutta se ideaalitilanne nyt ei ole. Sieltä tulee massa ja sitten vedetään sinne pohjalle ja samalla vedetään taaksepäin. Saadaan varmasti riittävästi massaa. Sitten paine pois. Sitten ruvetaan laittaa tankoa sisälle ja idea, että vähän niinku pyöritetään sitä samalla, niin se massa ei tule perästä sieltä, vaan sitten se niinku jäisi sinne kylkeen sitten mukavasti. Sitten se on niinku ankkuroitu. No heti kun puhutaan, että yli 5 senttiä kun saadaan sinne rauta uppoamaan, niin se on jo aika hyvä niinku injektointisyvyys, että kyllä se sen verran sinne tarraa, että ei kyllä pois lähde. Että tässä nyt meillä on joku varmaan 7-10 senttiä jopa toi reiän syvyys, että heti kun mennään yli 5 sentin, niin rupeaa jo pitämään aika tehokkaasti. Varsinkin tämmöisessä niin sanotusti harrastekohteessa. Että sitten se on tietenkin eri asia, kun jollain isommalla työmaalla on, niin siellä on sitten aina määrätty ne syvyydet ja sitten ne pitää siinä vaiheessa, kun ne tartunnat on tarkalla ja laskettu, että silloin ne pitää olla myöskin putsattu ja kaikki. Nyt me haetaan täältä vaan niinku lisätukea sitten, että saadaan tolle valulla enemmän massaa, ettei se pääse liikkumaan ja sitä kautta laajemmalle alueelle. Ja myös tässä on tuulikuorma aika iso, niin äkkiä se, että sanotaan, että jos tähän tekisi liian kevyet perustukset ja tuolta tulee tuuli, niin äkkiä se kippaa semmoisen, mitä mä sanoisin, 200-300 kiloa painavat perustukset, niin äkkiä se olisi nurin, kun tässä on tuulikuorma niin iso, että se on sama kuin siinä kaverit olisi työntämässä sitä nurin, niin mieluummin sitä ammutaan vähän ylitte ja tällä me saadaan se tämän perustusten massa tuplattua kuitenkin helposti, kun laitetaan vähän kiviä siihen mukaan. Joku 20 minuuttia, ehkä maksimissaan 30 minuuttia mennyt ja se on siinä. Noin. Kyllä se kivi ennemmin lähtee tosta liikenteeseen, kun nämä raudat poistuvat. Saattoi olla vähän liian iso lasti mulla tässä. Mutta tää on kyllä kiikun kaaku, että saisko tän kuitenkin. Nyt kyllä tässä tulee ehkä vähän tappiota nyt näistä säkeistä, mitkä on täällä näin. Ai. Hyi Minno, miten mie nyt tälleen? Onko tää raudoitus nyt niinku valmis? Ei, heitetään siihen, kun sulla on tuota verkkoa tossa, niin leikataan siitä tähän soirot päälle, että se nyt varmaan muuten voisi mennäkin jo silleen niinku nippanappa. Mä heitin tänne vähän niinku yhdet työraudat näin päin, että saadaan toi verkko tohon päälle ja sen jälkeen valetaan montut täyteen. Että vähän toi sun eilinen betonisekoilu tossa mietin sitten, että miten meillä riittää noin säkit, mutta tehdään suosio silleen, että lähdetään sitten tekemään tuolta vaikka yksi kerrallaan niinku valmiiksi. Sitten kun todetaan, että jää niinku kesken, niin sit jää. Että sehän esimerkiksi ei ole paha, että jos me tulee sinne valu jää vajaaksi, sit vaan laitetaan sinne vähän rautoja lisää, että saadaan tartuntaa, että käytetään kuitenkin kaikki säkit pois. Mutta heitetään tänne reunoille vähän kiviä, että ei tässäkään ole mitään merkitystä, vaikka meillä olisi tässä ton verran noita kiviä. Että sitten kun se betoni menee siihen väleihin, niin kyllä se toimii. Miten siis kiviä me sinne reunalle halutaan?
ihan tommosia, mitä on helppo siihen laskea, vaikka siinä olisi vähän kuraa, niin iskee sitten. Nyrkin kokoisia? Joo, tai voi aina olla tommosia niinku pääkokoisiakin suoraan. No niin. Nyt se leikataan niin vähän verkkoon nyt ja saadaan sinne vähän soiroon. Joo. Kerta kun sä oot tänne raahannut, ettei ne hukkaa. Niin todellakin joo. Ja mieluummin yli kuin ali. Käytetään kaikki mahdollisesti. Nyt alkaa valuhomma, eli kuivabetonia myllyyn, vähän vettä, annetaan pyöriä ja sen jälkeen heitetään röllit tonne. Ja isoin tämmönen juttu, mitä mä tässä tuumailen, on se, että multa loppuu tää matsku kesken. Mitä mä en todellakaan haluaisi, mutta nyt se on vaan... Mistäkö se voisi johtua? Herra haltua, että kyllä tää nyt varmaan riittää. Ei vaan selkä jaksanut kantaa enempää. Niin. No, joo. Miten tää kannattaa tehdä? Tai miten näitä operoidaan näitä säkkejä? No, näitä säkkejä en oo käyttänyt. Niissä missä mä oon, niin siinä vaan nurkassa saa vedettyä niinku siitä se auki. Ja sit kippaa tonne noin ja laitetaan mylly pyörimään, että se on kosteita sitten. Ja samalla tyylillä mitä tossa sekoitettiin aikaisemmin. Että mä laitan mylly pyörimään ja nostan vähän tuota kulmaa, niin ei läiskytä syliin niin paljon. Joo. No siinä ei olekaan enempää vaihtoehtoja, niin sinne vaan. Eli kun perustuksia tehdään ylipäätänsä betonin kanssa hommia ja siinä vaiheessa kun puhutaan tämmöistä isommista laatoista tai valuista, mihin tulee sitä betonia, niin sinne tulee paljon ilmaa jo tuossa tekovaiheessa ja kuljetuksessa ja me halutaan saada se ilma sieltä pois. Ja siihen on tämmöisiä niinku vibroja. Meillä on tässä akkukäyttöinen vibra, koska saaressa ollaan ja vielä ei ole sähköä, kun me ollaan vasta sitä aurinkopaneelikenttää tähän tekemässä. Niin ei kummosta. Sen näkee siinä vaiheessa, kun laitetaan se vibra sinne niin sanotusti betoniin ja sitten laitetaan nappi pohjaan, niin nähdään kun se lähtee vibra toimimaan ja sieltä tulee ilmakuplia pois. Et silloin saadaan sitä valusta paljon jäykempää ja toimivampaa. Äsken tein pieniä laskelmia, niin ainakin 40 säkkiä liian vähän. Ja se on aika paljon. Täytyy sanoa, että vähän niinku harmittaa. Koska harmitti niitä tosi paljon tuoda niitä säkkejä, koska auton kantavuus ei vaan kestänyt niinku enempää. No toin 2 lastia, täyttä lastia. Ja oli kiire aikataulu ja kaikki, niin niinku otti päähän. Selkä ei kestänyt nostaa niitä kyytiä eikä kyydistä pois ja vähän niinku vituutti. Mutta sit mä olin tyytyväinen kuitenkin, kun sain tuotuun, että okei, saadaan tehty tää valu kuitenkin nyt näillä, että saatiin sen verran massaa ja nyt kun se niin radikaalisti vaijaaksi, niin vähän vituuttaa, koska tää vituuttaa oikeastaan enempi kuin se, että olisi tuonut sitä massaa sitten enempi. Se vituutus on pientä tähän verrattuna, että homma jää niinku puoleen väliin radikaalisti kesken, koska nyt se olisi samalla vauhdilla saatu kokonaan valmiin. Tää alkupää oli tässä korossaan, mutta siellä takana on 2 senttiä vajaa, niin siksi vedetään vielä 1 kuorma tähän. Se olisi siinä. Vedetään vähän lastalla ja saa silleen suurin piirtein
nätin näköiseksi pinnan. Ja pysyy liippa hyvänä ja muutenkin aina ennen kuin ruvetaan liippaushommiin, se on hyvä kastelu, niin sit se ei niin jää siihen kiinni ja sit vaan pyyhkästään se pinta nätiksi. Mulla on semmoinen visio tälle loppupäivälle, eli paljon se nyt kello on? Se on 1. Eli nyt heitettäisiin noin lavaat tuosta tuohon lautan kyytiin. Sitten ajettaisiin lautta tuonne. Sitten käytäisiin kaupasaakkeen lisää sementtiä. Heitettäisiin lautalle, ajettaisiin lautta tänne. Ja sitten me oltaisiin täällä 5 aikaa, ehkä 6 aikaa, niin sitten tekemässä tuo loppu. Aamuasti aikaa. Niin, se on aika hyvin. Niin. Se olisi periaatteessa ilta 9 mennessä, niin silloin olisi valut tehty. Se oli hyvä, että aloitettiin aamusta, niin kerkeä tehdä tämmöisen pienen kauppavisiitin tässä välissä. Tiedätkö, tässä on nyt onnellinen mies. Hirveä ällä oli tulossa otsaan, mutta sitten meillä on 40 säkkiä lisää. Saadaan valettua loppuun ja kello on vasta 3. Monelta me lähdettiin tonne, me lähdettiin 1. Tai ruvettiin pakkailemaan. Pari tuntia kesti ja nyt on lisäsäkin täällä. Ai. Neljä senttiä. Kolme senttiä. Sen verran betonia meillä oli. Joo, sen verran oli. Nyt saatiin Jannen kanssa valot suoritettua, että muutama säkki olisi ollut enemmän, niin oltaisiin saatu kaikki ihan samalle korkeuteen, mutta kyllä siinä nyt on painoa joku 400-500 kiloa betonia per tämmönen antura ja sitten vielä kivet mukaan, niin kyllä tässä kokonaisuudessa noin 3000 kiloa painoa ja sitten vielä ne ruuvipaalut jokaisessa, niin kyllä luulisi pysyvää, ellei sitten Janne muutu hurjaksi ja rupee tönimään sitten niitä aurinkopaneeleita myrskyssä. Niinpä. Tämähän on hirveän hyvä ajelle tuolla avatilla, että se saattaa olla, että välillä saattaa vähän kolhasta. Mutta oli hyvä päivä, saatiin hyvin aikaiseksi ja vähän mennä siinä välissä rupeaa harmittaa ja nyt loppuu säkit kesken, mutta onneksi sitten saatiin. Kyllä tämä on mahtavaa, että saadaan niinku projekteja valmiiksi. Niin ja sitten loppupäivästä voi sitten miettiä, että oli hyvä päivä. Niin näin se on. se ei jää niinku vajaaksi. Niinpä. Vaikka en kylmästä vedestä yhtään dikkaa, niin kyllä tosi pakko käydä nyt järvessä, kun sen verran kyllä kuorrutusta. kuorrutusta koko kropassa. Mutta kiitos, kun jaksoitte katsoa tämän videon loppuun. Ja me nähdään sitten jossain vaiheessa seuraavilla videoilla. Se on moro!